Moi! Mä menen nyt Movistar-planeettiin. Sano Movistar-planeettiin. Ihan sama kummalla sanotaan. Sori, mä liikutan vähän mun kättä, kun pitää mennä hyvänä asentoon. Okei. Ups. Mä kirjoitan siis mun nimen. Ja älkää ihmettelekö, jos tää vähän heiluu, kun mun käsi vähän tärisee. Mun pitää pitää tätä mun kädellä. Mä... joo, enää. Mä en jaksa pitää tätä. Joo, ja... Nyt mä oon mun tyypillä. Mulla on joku tyyppi on les. Mä saan... mun sormi tuli. Ei helppi 4 eurolle vaan. Helppi 7 levulle. Noin. Ja mä en sit äänestä sulle niin kauan edes. Ja... mä saan jokainen kesästä vameaa. Ui, sori, mun sormi meni tohon. Mä oon niin tyhmä. Joo, eli mun tyyppi on tällainen. Eli se lukee siis helppi 7 levulle ja toikko tyhjäksi juuks. Eli jouks. Saadaan vaikka toi. Tollanen lemmikki. Ja mulla on siis... jos te haluatte nähdä, niin 0 timua, eli timanttia. 562 Starcoinsia mä oon 6 levulla. Joo, ja niin. Sori, mä syön porkkaa. Joka on mun pyyntöä. Paras kaveri hyväksynä. Ei, mitä mä teen? Tää on mun toinen käyttäjä. Tää on 5 levulla, tää nimi on DJ. Tällainen moi. Se on kiva tyyppi. No sori, mä en tee hyväksy. Mä oon käyttäjä. Pienä 5. No ei mitään. Anteeksi. Toivottavasti nämä viestit näkyy. Mä otan tän nopea pois. Mä en halua, että näette mun viestejä. Kumminkin mä oon nolla. Okei. Mut joo, mä en ehdi olla MSP:ssä kauan. Mitä mä teen? En mä tiedä. Okei. Joo. Mennään vaikka hetkeksi chattailemaan tänne skeittipuistoon. Me yleensä menee kaikkiin tällaisiin skeittipuistoihin. Ja silleen. Kyllä vaikka moi. Mutta joo, mulla on tällainen käyttäjä. Ja tän nimi on Aimukäsi. Okei, ei tän nimi on Aimukäsi. Tuosta voitte ottaa, mä en osaa sanoa, mutta mä sanoisin sitä Chinchilla YKK. Eli toi. Chinchilla YKK.
tällainen käyttäjä. Ja sillä on tavallaan noin VIP-silmät, ne ei ole VIP, mutta on ihan saman näköinen. Tän on tavallaan VIP, ihan sama. Ja ai, mulla on tollanen lemmikki. Ja se oli kai 13-luvulla ihan sama. Muuten mä voisin nyt kehittää sen lemmikki. Joo, eli mulla on tällainen lemmikki. Se on 13-luvulla. Joo, toi tyttö kirjoitti poikkeushaku. Mut joo, en mä nyt jaksa mitään ruokkia sitä tänään. Joo, eli tällaista tää Movistar Planet on. Niin, ai niin, ja mä voisin näyttää mun käsiä. Etukäteen. Mulla on yhden tyypin. Tai se on mun ja mun kaverin tyyppi. Enemmän sen. 12. Siis toi on mun tyyppi. Se on meidän molempia, mutta ensimmäisen. Tällainen tää MSV-pelailu on. Niin, ja tää on niinku... Elikkä jos tehdään nyt... Eli kannattaa käydä Movistar Planetissa, mutta siinä on se... Miksi se näin kirkas on? Mutta siinä on se pahinta, että tässä aika usein varastetaan tyyppejä. Mä voin näyttää 2 tyyppiä, mitkä mulla on varastettu. Täällä niitä on aika monta, mutta tosi hyvää. Esim. Tää ei soilla. Blinna. YKK. Ja mä en oo siitä mikään hakkeri. Oh my god. Nyt ei saa mä itken kohta. Se joka on ottanut, se on niin tyhmää. Siis kattokaa. Sillä on ennen ollut nämä kaikki vaatteet ja toi animaatio, mutta se on ostanut tollaset hiukset. Niin. Ja sitten vielä yksi toinen joku, mikä se nimi oli, Toffel. YKK. Oliko se YKK? Ei. Mä en muista sen enempää. Ihan sama. Mut tällainen. Ja mä näyttäisin pari ihanaa tyyppiä. Nättiä ja kivaa. Coolstar 2. 16 levelillä ja se on tällainen. Eli tää Coolstar 2 siis varmaan vaan VIP-tyyppejä ja jotain tyyppejä hyväksyy kamupyynnöksi, mutta ainakin mun mielestä no niin, nyt Coolstar pääsi tubeen, kuten silloin tää tyyppi, kun Coolstar oli näyttämässä tän ja sen ja mun tyypin sen viestin, niin se saatte nähdä sen, minkä näköinen se on nyt. Ja sitten mä voisin näyttää. Täällä ei mulla ole mitään muuta. Niin. Mä katson, onko tullut Fame-lehteen mitään. Ei näköjään ole. Eiku on, eiku ei oo. Mutta joo. Ja elikkä näyttää tästä suoraan, että minkä vipin mä saan. Mä saan Kaiton viikon, mikä maksaa 4 €. 7 timanttia tai 1000. Tai sitten mä saan tän 5 € maksavan. Tai sitten tän Elite vipin, mistä on 15 timanttia. Ja 2300. Tai sitten mä saan tän kuukauden vipin. Mut joo. Te saatte nähdä saman nyt lopussa, että mitä vaatteita mulla on. Siis mä oon ostanut noin... Joku ei mitään. Ja mulla on nää 2 paitaa. Sitten mulla on noin 2 housua. Sitten mulla on nää kengät. Ja nää lasit, tän ja tämä ja antaa jollekin lahjaksi. Ja sit nää hiukset. Ei oo mitään muuta. Mut joo.
Mua saa sit pyytää kolmuksia ja mä hyväksyn, mutta mä en hyväksy sit tästä suoraan kertoa, että en hyväksy mitään kaksilevuisia kai. Mut joo, mä nopea näytän tässä vielä mun profiilina. Ja sitten mä sanon teille mukaan. Joo, eli mulla on tällainen profiili. Mulla on poikaystävä. On tällainen 4-levulle, 6-levulle. On sama. Ja siis se on mun paras kamu. Mut joo, ei mulla muuta ollut. Moikka!